Tervetuloa Fallout 4:n pariin. Minä en hirveästi tästä pelistä paljoa tiedä. Sain tämän ystävältäni lahjaksi. Olen tätä vähän koittanut jo pelatakin. Olen tehnyt tässä Left 4 Deadistä coachin. mutta en ole kovin pitkälle päässyt siinä tallennuksessa. Ajattelin, että kokeillaan ihan huvikseen tätäkin. Tästäkin tehdä sarjaa. Jos jotain vaikka kiinnostaisikin. En tiedä. Ensinnäkin meidän pitää tehdä meille hahmo, joten skipataan siihen, kun se hahmo on valmis. Joo, nähdään pian. No niin, joo. Eiköhän tämä ole tässä sitten, että käytin tähän enemmän aikaa kuin piti. Ai voi voi. No niin. Vaimo! No mitä helkkaria? Ei mitä. Lähdetäänpäs tästä. Mä en tee tästä vielä kovin pitkää jaksoa, mutta tai vielä ja vielä. Abraxo for all your cleaning needs. Mutta. Joo. Kunhan nyt päästään alkuun tässä ensin, niin se olisi ihan hyvä. Joo. Mitäs täältä löytyy? Kato. No need to get dressed twice. War never changes. Got that right. Sota ei koskaan muutu. Se ei muutu ikinä. Näin minulle on. Seksi Seppo opettanut. Hän opetti minua. Hän oli minun kapteenini. Armeijassa. Wonder what Sean will grow up to be. You are special. Vauvani mun! Hei vauva! Mitä kuuluu? Onks kova olo? Mitäs minirimpula tietää? Lähdetäänkö yhdessä tuhoamaan maailma? Mennään yhdessä, poika. Mennään yhdessä. Ah, good morning, sir. Your coffee. 173.5 degree Fahrenheit. En ymmärrä. Puhu Celsiuksista mieluummin. Avaa! Newspaper. Mitäs täällä sanotaan? More the same. En minä jaksa lukea sitä. Se on se ongelma. Itse asiassa mä en voi lukea sitä. Mutta sovitaan, että mä en jaksa sitä lukea. Vaimo! Vaimo! Tee minulle voileipä. Minä menen tähän istuun. Ah, on se elämä helppoa. Kyllä se on vaan mukava tässä istua. On se elämä helppoa, kun on vaimo ja on robotti. No mitä sinä selität? Vaimo! Minä en osaa vielä mennä kyykkyyn, minä en ole oppinut sitä. Kuulepas, Cotsworth, mitä sinä teet minun lapselle? Etkö sinä aio puhua minulle? Mitä? Häh? Cotsworth. Selvä. Mistä minun täytyy huolehtia? Soran käynnistä vaan. Can you get that? It's probably that salesman. He comes for you every day. Mitä sä haluut musta? Mihin me ollaan menossa? Päivä. Vault-Tec calling. Moi. Good morning. Isn't it? Just look at that sky out there. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you. Ai niinkö? No siis, nyt ei ole aika. Ehkä mä en halua puhua sunkaan. You do. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up. Tässä vähän sekoilee nämä tekstit valitettavasti. Mä oon laittanut tekstitykset tähän, mutta tässä ei mennä oikein toimia ne kunnolla. I'm here today to tell you that because of your family. Tämä asiaan ei varmaan auta se, että mä puhun päälle. Hei, mitä väli? You've been pre-selected for entrance into the local vault. Vaultti. Vault 111.
But there's room for my entire family, right? Of course, of course. Of course. Miner's your robot, naturally. In fact, eikö minun robottini pääse mukaan? It's just a matter of verifying some information. Mitä? Don't want there to be any holdups in the unforeseen event of total atomic annihilation. Won't take but a moment. Minun robottini. Minun robottini. Niin, mutta robottini. Sinä et pääse minun kanssani sankilin bunkkeriin. Moi. Hey, Codsworth. Joo, okei. Okay. Hieno homma, okei. No mennäänpäs asiaan. Well, you know, bit of a rush. No, I can't wait for the world to end. Tutkimalta odottaa, että muolima loppuu. That's the spirit. Let's see. No niin, nyt mun täytyy päättää tämän vahvuudet ja nimi ja niin poispäin. Katsotaas, mitäs me täältä laitetaan. Strengthi, voima. Se on fyysistä, raakaa fyysistä voimaa. Okei. Okay. Minä en ole kovin sellaista tyyppiä. Laitetaan kolmoseen jo, kyllä minä sen verran osaan. Kuinka hyvät aistit on. Aistit minulla on paljon paremmat kuin minun fyysinen voimani. Fyysinen fitnessi. No, se on vähän siinä ja siinä. Laitetaan tuommoista. Karisma. Karisma. Laitetaan karismaa täytyy olla paljon. Minä olen hyvin karismaattinen. Usko pois vaan. Järki. No järki on kyllä aika nollassa. Paitsi että se vaikuttaa experience pointsien saantiin. No ei mitään väliä. Agility on joo. Refleksit. No joo. Ja miten hyvä onni on? Kuinka hyvä on onni? No, otetaan näin. No, vähän tasapainoisesti. Noni, siinä se on. Ja sitten nimi. Mitäs nimeä minä tätä keksin? Saanko me laittaa tähän etu- ja sukunimen? Saanko me laittaa etu- ja sukunimen tähän? Apua, aivastus yrittää tulla myös käymään koton. No, eikö tää ole hyvä nimi? Rima Ritari. Rima on minun etunimeni ja sukunimeni on minun Ritari. Eikö sehän? Ritari on mun sukunimi. Eikä se ole vitsi. Se on ihan oikeesti näin. Wonderful. Sait nyt tietää minun oikean nimen. Just gonna walk this over to the vault. Congratulations on being prepared for the future. Ja okei, taas. Thanks again. Rima Ritari. It's peace of mind. That's worth a little paperwork, right? For you and Sean, no price is too high. Good answer. I have my moments. Saaks me istuu minun vaimoni vielä? Vaimo! Vaimo tei minulle voi leipä. Hey, hon. Hey, hon. Wow, look at you. How'd a girl like me ever get so lucky, huh? No enpä kyllä tiiä. You heard Codsworth. Go on. Nää, mitä se vauva huuta? Go ahead. Tänään uutisissa on kakkapökylöitä. Oletko sinä koskaan syönyt kakkapökylöitä? Minun nimeni on kakkapökylää. Ootko siellä kakkapökylää? Sittenhän meitä on monenlaisia yhteisiä kakkapökylöitä. Tuohon tää vekee minulta. Oletko sinä minun veljeni? Veli, auta. Sehän näyttää melkein minulta, mutta siltä vain on lähtenyt parta hiivattiin. No voi saakeli, saakeli. Onpas mä muuten ruman näköinen. Hieno homma. Noni. Onneksi minulla on kaunis vaimo. Vaimo! Vaimo! Tässä ei muuten voinut hirveästi ikään vaikuttaa. Mä oon valmiiksi niinku tämmösiä vähän... Tämmönen keski-ikäisiä. Ei voinut vaikuttaa, että olemmeko me nuoria vai vanhoja papparaisia. Itse asiassa mä olisin voinut tehdä tästä vanhan papparaisen näköisen, mutta nuorta mä en oikein tästä saanut tehtyä. Nuorta huoraa en saanut tästä tehtyä tästä ukosta. Vauva! Kato! Eikö ei mitään sitten? No vauva, voiko mä tehdä sulle jotain? Vauva, älä pure minun sormini. Mitä sä haluat musta? Mihin me ollaan menossa? Vauva, mene on paettava täältä. Vaimo on hullu.
Se suunnittelee murhaa. Mä menen tänne piiloon. Eikö mä pääse tänne? Apua! Mun täytyy päästä tänne. Älä tapaa minua. Pääseekö mä menee tästä? Vaimo. Älä tapaa mua. Pääks mun leikki? Joo. Mene rimpula, sä näytät ihan sumopainijalta. Älä koske mun vauvaa, se on mun vauva. Minä väänsin sen ulos. Ai niinkö? Ai niinkö? Ja mitä me tekisimme siellä? Hei, meillä oli tänne juttu kesken. No mikä nyt on? Hei, Han. Hei, Han. En mä tiiä. Mene ja kysy. Minä jään pitämään vauvasta huolta. Sä et sit koske mun vauvaa, okei? Okay. Se on mun vauva. Mä synnytin sen. Mä loin sen. Se on mun. Se on minirima. Vaikka se... sä ehkä väität, sen nimi on Sean. Mut oikeesti... Hei, mihin sen nimi katos? No, kuitenkin. Ehkä... joo. En mä tiiä. Oh, oli mitään. Mitäs täällä nyt on? Yes, followed by flashes. Mitä kotsua? Explosions. We're trying to get confirmation. What? We seem to have lost contact with our affiliate stations. We do have coming in. That's nuclear detonation. Confirmed reports of nuclear detonations. Ydinpamahduksia, vaimo. Oh vaimo. What's going on? Veli, ei, veli, oh kuuntele minua, veli. We need to get to the vault. Lähdetään äkkiä volttiin. Pakoon täältä! Ovi auki! Avatkaa ovi! Moi naapuri! Avatkaa ovi! Vaimo! Vaimo! Okei, mä tiedän sen vaimo. Mä tiedän. Minä vain paniikon. Onpas kaunis päivä tänne. Päivä. Hei! Hei! Älä minulle huuda. Huuda itsellesi. Vaimo! Vaimo! Who cares? Mä menen uimaan. Okei. Okay. Soitaksä ilmakitaran? Soita lisää. Mä haluan kuulla lisää. Hienosti soitettu. Prepare for the future. Oh shit. Ydinpommi kummia. If you're in the program, step forward. Otherwise, return home. Missä mun vaimo on? Siinä saat. Okei. Päästä läpi. We need to get in. We're on the list. Se on siitä. Adult male. Adult female. Eli sä koski mun vaimo. Mitä sä sanoit mun vaimo? Sanoit sä, että mun vaimo on nainen. Mun vaimo on niin mies kuin voi olla. Susta ei tuu ikinä yhtä miestä. Hei there. Vault elevator's on top of the hill. Move it! Okei. Tule vaimo. Onhan sinulla vaimo mukana. Onhan se varmasti meidän vaimo. Eihän sulla vaihtunut mitenkään tuossa matkan varrella se... Anteeksi, minä vähän panikoin. Otetaan tämä helikopteri ja lähdetään täältä. Ai sinne kun me mennään. Hei there. Ai ihan tää vaimo. Yhdessä varmasti selviämme. Moi. Ketä te olette? Mitä te teette? Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you. We love you too. Oi. Oi. Oh. Hold on. Oh. Oh. Ydinpummi räjähti. Voitteko ymmärtää tällaista? Miksi ihmisten täytyy sotia, kun voimme elää rauhassa ja tehdä pikkurimasauruksia? Saakeli. We did it. We made it. We're okay. Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion.
No need to worry, folks. We'll get everyone situated in your new home. Vault 111. A better future underground. Osaatteko te soittaa sähkökitaraa? Excuse me. Excuse me. Proceed in an orderly fashion. Turpa kiinni! Sinä et siis osaa soittaa ilman kitaraa. Ikävä homma. Missä mun vaimo? Siinä. Aha, vauva mukana. Muista tuoda vauva. Hei, sinä et saa... Naiset ensin. Mit? Ai sä juokset karkku. Ei ymmärrä, että naiset ei. Mitä ihmettä, sä et oo mun nainen. Mene pois. Vaimo, tuukse. Hyvä vaimo. Mennään. You alright? It's gonna be okay, right? Kyllä, kaikki hoituu. Eihän tää minä suojelen. Minä olen syystä ritari. Rimaritari. Mä täällä rimaritari. Terve! Excuse me. Hello there. Once we seal the vault, we'll all be getting to know each other a lot more, I'm sure. Hieno homma. Mä en halua tuntea sua. Sori. Simo, siitä! Excuse me. Oh my god. Oh my god. Haluat sä tuntua? Mä voin hakata sua sitten. Pois tieltä, ämmä! Häivy! Mitä sä haluut musta? Haluat sä tapella, hä? Jos haluat tapella, niin voidaan me tapella. Mun vaimo hakkaa. Ai, tästä ois päässyt. Vaimo, mihin sä meet? Älä karkaa. Mitä sä oot menossa? Vaimo. Tääkö on meidän uusi koti? Tääkö on meidän uusi koti? Et sä voi ajatella näin. Ei hätää, kun ydinpummi on mennyt ja ydinsaasteet on kadonnut, eikö siis putsattu tai jotain, onpas sinä läskimies. Hey, niin me menemme ja sodimme meidän tiemme läpi. Ei mitään hätää. Päivää. What now? Moi tohtori. Hetkä kolme. Mä en näe mun vaimoa. Joo, tämä on meidän uusi koti. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. Oh, yeah. It's gone. Yeah. Our home. Everything we had. My mother and father down in D.C. Oh, God. Excuse me. What if they didn't make it? Lost everything. I know this is a difficult time. But Vault-Tec will be with you every step of the way. How long do you think we'll be down here? Nothing to see here. Me olemme täällä ikuisesti. Going over all that in orientation. Just a few medical items we have to get through first. Just checking everyone off the list. For the future, right? Sinne vaan. Hey. Close call, huh? And to think, I thought building the vault in the neighborhood was a bad idea. Hey there. Just follow your guy. Mitä? Kuinka julkia? Kuinka uskallat? Saanko ton tonne sitten tonne? Just step in here and put the vault suit on. A goddamn nuke! Hey, step into the chamber whenever you're ready. It'll be okay. Daddy's ready. Huh, mä en luottais kyllä tämmöseen vehkeeseen. Could you? Who's my little guy? I'm not going far. I'll just be over there. There he is. See? Daddy's not going far. All set? Just step inside and put on your vault. No joo. Joo, kunhan siihen ei tuijota, kun minä saakeli vaihdan vaatteet. Minä en halua, että sinä katselet minun pippeliin. Oi, tänne! Oh! Vaimo, hei, vaimo! Päivä. Miksi me voitu mennä samaan koppiin? Mustasukkainen mies, mä tiesin. Uusi elämä. Kun entistäkään ei ollut. Occupant vitals. Normal. Procedure complete. In. Miksi minä saan ottaa vauvan mukaan? Aa, minä jään. 3, 2, 1. Valkoinen maailma. Oletko sinä koskaan käynyt valkoisessa maailmassa? Jokaisessa meissä. Eikö jokaisella meistä ole valkoinen maailma? Okei. Okay. Oh. Joko on aamu? This is the one. Here. Mitä? Open it. Open it.
Hei! Hei! Pyssy pois! Vaimo! Idiotti! Paskahousu! Vaimo! Vauvani! Vai saakeli, saakeli, saakeli. Come on! There has to be a release! Vaimo! Mä pelastan sinut. Mä pelastan sut. Ovi auki! Vaimo! Why would Vault-Tec do this? He can't be the only one left. Hello? Anyone? Päästäkää minun pois täältä. Minun lapseni on viety minulta. Saakelin, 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 saakelin. Tällä lähtee. Siitä sait sen saakeleen roisto. Giant roaches? What the hell? Mitä helkkari? Voinko mä käydä suihkussa? Ei sitten. En ole juonut 30 000 vuotta. No, ehkä ihan niin pitkä aika. No saakeli, saakeli. Tuonne ei varmaan kannata mennä. Päivä. Ei, ei saa. Minä kiellän sen. What happened here? Where is everyone? Missä on kaikki? Mihin mun vauva on juossut? Siitä saitte.
Is this all that's left? Tervetuloa Rokko 1, 2, Kukka, Kikka, K. Kikikka, K. Open Evacuation Tunnel. Opening Evacuation Tunnel. Okei. Selvä. Noin. Rikiportti auki. Nice. Nice. Coming back later for you. Oh, pistol. Mä tapan kaikki. Se joka tappoi minun vaimoni, niin se saa sakeli. Mä tapaan sen vaimon. Mä varastan siltä vauvan. Mä varastan vauvan kaikilta. Kaikkia vauvat. Minä syön kaikkia vauvat. Syö kaikki vauvat! Okei, hieno. Siitä sait! Hei, älä! Minähän melkein sain sydänkohtauskohtauksen. Miten minä voin pelätä pikku ötököitä? No ne on kyllä aika isoja ötököitä, sanotaanko ne. Myönnä pois, itsekin säikähtäisit. Varmasti säikähtäisit noin isoja ötököitä. Ihan varmasti säikähtäisit, kyllä minä sen tiedän. Minä tiedän sen. Kato. Hiiviskelleen ja tapet. Mikä tämä paikka on? Missä me olemme? Aloja. Ja täällä on jotain jännää. Sikareita. Sori, mä en polta. Aloja. Kenen tietokone tää on? Tervetuloa kakkapökylään. Mitä se kättee? Ja ammu itse, okei. Missä minä olen ja kuka minä olen ja miksi minä olen joku? Eikö jaa? Onks mä kulkenut ympyrä? Eikö joo. Mutta vaimo! Minä jätän vaimoni tänne saakeli. Jääkaliikaksi. Avaa! Hei! Tuossa! Come on! Oh god! Ho! Vaimo! I'll find who did this. And I'll get Sean back. I promise. Sakeli. Taisin missata jotain. Mä tarvitsen ton ihme vehke. Is anyone alive? Oho, täällähän toinenkin pysy. Oho, mennäänhän missä se on kaikenlaista. Mikäs tää on? En tii. Kato, lasit. Oi saakeli. Eikö tuossahan tuo? Voi hyvänen aika. No niin, otetaanhan se tuosta. Oi hyvänen aika, kun olen sokea. Mistä tulee ylimmät ystävät vehkeeni, minun vehkeeni. Jini. Laitetaan lasit. Onks mun pitää... Okei, pidetään meidän
Sormus. Saakeli, minä lähden ulos täältä. Ja minä etsin minun vauvani. Ja minä tapaan sen, joka tappoi minun vaimoni. Ja nyt ulos täältä. Ei hätää. Ei hätää vauva. Ei hätää Sean. Ei hätää minirimpula. Mä tulen ja näytän, mistä kanan kakkaa. Mhm. Voimme vielä muuttaa juttuja, mutta ei finissataan. Enjoy your return to the surface, and thank you for choosing Vault Tech. Olkaa hyvä. Niin joo, itse asiassa jos mä olisin jäänyt tutkimaan tietokoneita ja lueskellut niistä näitä juttuja, kaikenlaisia asioita, niin jo ehkä olisi vähän enemmän selvinnyt, että mitä siellä tapahtuu, mutta en mä nyt jaksa jäädä sinne lueskelemaan niitä tietokoneilta sun muista. Oi oi oi! Viime tallennuksessa, joka mulla on tosiaankin pahasti kesken, sekin on oikeastaan pelin alussa vielä, niin siinä mä lueskelin vähän jotain juttuja. Viestejä tietokoneilla, vanhoja viestejä. Siellä taisi alkaa jonkin sortin kapina siellä. Tuolla. No ehkä se vähän enemmän selkiä muutenkin tarinan myötä, maybe, mutta kuitenkin jonkin sortin kapina tuolla Voltissa alkoi. Ymmärtääkseni. Joo. Tältä tämä nyt sitten näyttää, tämä muali. Voi saakeli. Tämä on Fallout 4. Okei, hieno homma. Meidän täytyy lähteä tuohon suuntaan. No, pääsimme tosiaan tarinassa tällä lailla näin alkuun. Mä saattaa olla vähän sekava, jos et ole koskaan seurannut Falloutteja, tai siis pelannut niitä ja niin poispäin. Mäkään en ole hirveän paljon pelannut. Mä oon jonkin verran kokeillut Fallout 3 ja sitten mä olen New Vegasiakin pelannut jonkin verran. No, en tiedä. Tää on kuitenkin vaikuttaa tosi hyvältä tää tarina tässä nelosessa, että tämä ei periaatteessa ole jatkoakaan edelliselle pelille ymmärtääkseni, vaan se niinku kerrotaan kai ilmeisesti toisella tapaa tämä tarina, tai jotain, emme tiedä, no kuitenkin, jotain tämmöistä. Siinä on Katsuportti. Katsuportti. Moi Katsuportti, mitä kuuluu? Puhutaan silleen nyt vielä äkkiä. Katsuportti, moi. Katsuport. Siinä oli tähän. Sä oot vähän ruostunut. Katsuportti, sinä olet ruostunut. Kaikki on tuhoutunutta ja kuollut. Did it. Those bastards really did it. Everything's dead. Kaikki on kuollut. Everything's dead? Ah, yes, the gun. The posies have been problematic, I admit. What? Ah, if only the missus were here to help. Where is she, by the by? Ai, missä kun minun vaimo on? Ne tappoi sen!
Sattuu vaan. Sir, these things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to call. Miten mä voin viedä mun ajatukset muualle siitä, että mun vaimo tapetti? It's been ages since we've had a proper family activity. Checkers, or perhaps charades. Sean does so love that game. Is the lad with you? He's gone. God damn it. Someone took him. Someone stole my son. Varasti minun poikani. You're suffering. Ne tappoi mun vaimo, ne vei mun poja, ne vei mun miehisyyteni. 200 vuotta. 200 years? What? Are you a bit over 210 actually, sir. Or give or take. 210, yli 210 vuotta on kestänyt. That means you're two centuries late for dinner. Perhaps I can whip you up a snack. Mä olin jäissä 200 vuotta yli. At times people will withhold information or caps. You can yellow easy, niin siis, okei jo. Selvä homma, eli toi on niinku suosittelua tai jotain, jos on keltaista tekstiä. No, kysytään. Mikä on hätänä? Mikä sinulla on hätänä? I... Oh sir, it's been just horrible. Two centuries with no one to talk to. No voin uskoa, kyllä. I spent the first 10 years trying to keep the floors waxed, but nothing gets out nuclear fallout from vinyl wood. Nothing! And nothing. Don't get me started about the futility of dusting a collapsed house. And the car! The car! How do you polish rust? Whoa, whoa. Focus, Cotsworth. Keskity. I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry. I thought for certain. Bombit tuli ja me lähdettiin vauhdilla, totta. Totta puhut. Sinut jouduttiin jättää tän. Mä olisin ottanut sun pukaan, mutta ilmeisesti ei saanut. Itse asiassa mä unohdin sut sillä hetkellä. Voi Coldsworth. A holotape? What's on it? I believe it's a private message for you. My etiquette protocols would not permit me to play it for myself. Any standard holotape reading device should be able to play it back. Oh, like that Pip-Boy on your arm. That should work brilliantly. Pip-Boy. Enough feeling sorry for myself. Shall we search the neighborhood together? The Mrs. and young Sean may turn up yet. Have you seen anything dangerous? Oh, just the usual, sir. Pesky neighborhood dogs and mosquitoes. Mm-hmm. Naapurin koirat ja hyttyset. All right. Lead the way. Proud to serve, sir. Selvä. Selvä homma. Anteeksi. Joo, tuosta. Joo, eiköhän me lopeteta tämä tähän. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa jaksossa. Se on A. Kyllä, sitä se on. Sitäpä se. Hyvästi ja moi. Hei hei.